Marimekon liikevaihto on viime vuosina ollut hyvällä kasvu-uralla, mutta nyt Q1:llä se laski 8%. Mitä tekijöitä oli teidän liikevaihdon laskun taustalla? Joo, tosiaan vuosi 2020 lähti meillä Marimekossa varsin lupaavasti käyntiin, mutta tosiaan silloin maaliskuussa ympäri maailman ja vahvasti myös meidän päämarkkina-alueelle levinnyt koronaviruspandemia sitten vaikutti voimakkaasti koko meidän ensimmäisen kvartterin liikevaihtoon ja tulokseen. Ja sitten jos katsotaan vielä tarkemmin, mitä tekijöitä siellä on tämän liikevaihdon laskun taustalla, niin ensinnäkin meidän tukkumyynti Aasian Tyynenmeren alueella ja Emean alueella laski. Kuitenkin on hyvä huomioida, että Aasian Tyynenmeren alueen tukkumyyntiin ja sen laskuun, niin siihen liittyy tämmöinen toimitusrytmiasia. Eli siellä vertailukaudella vuonna 2019, niin ensimmäisen kvartterin tukkumyyntiä tuki 2018 vuoden lopusta sinne 2019 vuoden alkuun siirtyneet toimitukset. Eli toisin sanoen 2019 vuoden ensimmäisen kvartterin Aasian Tyynenmeren alueen tukkumyyntiluvut oli varsin niin kuin, erityisen kovia. Ja tänä vuonna tosiaan meillä oli normaali toimitusrytmi, eli sitä varten se selittää niin kuin pääosan tästä Aasian Tyynenmeren alueen tukkumyynnin laskusta. Sen lisäksi johtuen tästä koronaviruspandemiasta, niin meiltä jäi meidän odottamia täydennystilauksia Aasian Tyynenmeren alueen tukkumyynnistä saamatta. Sitten vielä tämmöisenä heikentävänä tekijänä oli se, että meillä ei tänä vuonna ollut samanlaisia lisenssituottoja etenkin tuolla Yhdysvaltojen tai Pohjois-Amerikan alueella, mitä meillä oli silloin vertailukaudella. Se, mikä kuitenkin on tosi positiivista, on se, että huolimatta tästä koronaviruksen vaikutuksesta myös kotimaassa, niin meidän kotimaan liikevaihto kuitenkin kasvoi 6% nytten ensimmäisen kvartterin aikana. Sitten vielä yksi tämmöinen huomioitava asia on se, että silloin kun me jouduttiin maaliskuussa tekemään päätökset tilapäisestä meidän omien vähittäismyymälöiden sulkemisesta tästä pandemiasta johtuen, ja me siirrettiin kaikki meidän kampanjat verkkoon, niin meidän tuotteiden kysyntä verkkokaupassa tosiaan selvästi ylitti meidän odotukset. Ja tämä yhdistettynä siihen, että pandemiasta johtuen me kohdattiin ongelmia meidän toimitusten kanssa, niin tämä aiheutti sen, että yhteensä noin miljoonan euron arvosta niin vähittäis- kuin tukkumyyntiä jäi tulouttamatta ensimmäiselle kvartterille. Teidän liikevoitto puolittu vertailukaudesta, niin mitä muita tekijöitä tässä oli taustalla kuin teidän liikevaihdon lasku? Ja tosiaan liikevaihdon laskun lisäksi tähän meidän vertailukelpoisen liiketuloksen laskuun niin vaikutti myös suhteelliseen myyntikatteen heikentyminen, ja siellä on taustalla kaksi syytä. Eli yksi syy on se, että silloin kun me siirrettiin maaliskuussa kampanjat verkkokauppaan ja tosiaan väliaikaisesti jouduttiin sulkemaan meidän vähittäismyymälät, niin siellä tosiaan kysyntä yllätti meidät ja yllätti meidän arviot, ja sitä varten meidän logistiikkakustannukset nousi. Sitten sen lisäksi me tässä ensimmäisen kvartterin aikana tehtiin meidän päävaraston muutto, ja tämä muutto sujui ihan suunnitelmien mukaisesti, ja meillä oli tiedossa, että tästä muutosta tulee tämmöisiä kertaluontoisia kustannuksia. Eli nämä olivat ne kaksi tärkeintä syytä näiden logistiikkakulujen kasvuun, mitkä olivat ne tärkeimmät tekijät tämän suhteellisen myyntikatteen laskun taustalla. Sitä suhteellista myyntikatetta painoi myös alas nämä pienemmät lisenssituotot, mutta se mikä on tosi hienoa on se, että niitä taas tuki hyvästä tuoteportfolion optimoinnista johtuvat niin kuin vahvat tuotekatteet. No te mainitsitte teidän raportissakin, että verkkokaupan tuotteiden kysyntä ylitti teidän odotukset ja teillä on ollut logistisia haasteita ja noin 1 000 000 euron verran myyntiä jäi tulouttamatta Q1:lle, niin minkälaisia nämä haasteet teidän verkkokaupassa on ollut ja miten te olette onnistuneet nyt ratkomaan niitä tulevaisuutta ajatellen?
Joo, tosiaan, koska meille Marimekossa meidän henkilöstö ja asiakkaiden terveys ja turvallisuus on ihan ykkösprioriteetti, ja sitten silloin maaliskuussa, kun tämä pandemia lähti leviämään voimakkaasti, niin me silloin jouduttiin tekemään se päätös, että me jouduttiin väliaikaisesti sulkemaan meidän omat vähittäismyymälät ja samalla nopeasti siirtämään meidän kaikki kampanjat meidän verkkokauppaan. Ja tietenkin se nopea kampanjoiden verkkoon siirtäminen oli myös mahdollista osin siitä syystä, että me ollaan viimeisten vuosien aikana tosi voimakkaasti kehitetty meidän digitaalista liiketoimintaa ja sen kilpailukykyä. Mutta sitten kävi niin, että tosiaan tuotteiden kysyntä verkkokaupassa ylitti selvästi meidän odotukset ja sitä varten tosiaan yhdistettynä siihen, että meidän muiden toimitusten kanssa oli logistisia haasteita johtuen tästä pandemiasta, niin tosiaan kävi niin, että noin 1 000 000 euroa yhteensä jäi tukku- ja vähittäismyyntiä tulouttamatta ensimmäiselle kvartterille. Mut voin sanoa, että me hartiavoimin tehdään töitä meidän varasto- ja logistiikkakumppanin kanssa tämän tilanteen ratkaisemiseksi ja sopeuttamiseksi tähän todellisuuteen, missä me nyt eletään tämän pandemian keskellä. Pystytkö antamaan yhtään sijoittajille mitään kättä pidempää, että kuin suuri osa teidän myynnistä ennen tätä kriisiä tuli verkkokaupasta, ja miten kovia nämä suhteelliset kasvuluvut tänä alkuvuonna on ollut, ja myöskin sitten, että miten tämä kriisi tulee muuttamaan teidän mielestä Marimekon kivijalan ja verkkokaupan suhdetta? No ihan ensinnäkin, niin tosiaan digitaalisten palveluratkaisujen myötä, niin me nähdään, että verkkokaupan ja sitten fyysisen vähittäismyynnin integroituminen vaan entisestään kasvaa. Ja sen vuoksi me ollaan tehty se päätös jo aikaisemmin, että me ei raportoida erikseen meidän verkkokaupan lukuja, vaan tosiaan nämä meidän verkkokaupan myyntiluvut näkyy niissä, tai ne sisältyy meidän vähittäismyynnin lukuihin. Se, mikä me ollaan myös kerrottu, että esimerkiksi viime vuonna 2019, niin verkkomyynti jatkoi erittäin vahvaa kasvuaan, ja me ollaan myöskin kerrottu, että verkkomyynnin painoarvo meidän liiketoiminnassa on kasvaa edelleen vuonna 2020. Ja me nähdään, että tosiaan tämän niin kuin pandemian sysäämän niin kuin uudenlaisen kuluttajan käyttäytymisen tai pandemian sysämien muutosten myötä kuluttajien käyttäytymisestä, niin näiden digitaalisten palveluratkaisujen käyttöönotto tulee entisestään lisääntymään ja nopeutumaan, ja myöskin monikanavaisuuden merkitys tulee vaan entisestään korostumaan. Ja mä itse koen, että johtuen juuri siitä, että viime vuosien aikana me ollaan lähdetty jo tosi vahvasti kehittämään meidän digitaalista osaamista ja monikanavaisuutta, ja monikanavaista tapaa tehdä vähittäismyyntiä, niin uskon, että se on meille kyllä valttina tässä kriisitilanteen keskellä. Te tiedotitte maaliskuussa, että te suljette tämän koronaviruspandemian takia Marimekko-myymälöitä väliaikaisesti, niin voitko antaa pienen päivityksen, että miten näitä myymälöitä on ollut kiinni ja millä aikataululla niitä päästäisiin uudelleen avaamaan? Joo, tosiaan huolehtiaksemme meidän henkilöstö- ja asiakkaiden terveydestä silloin maaliskuussa, kun alkoi tämä pandemia leviämään tosi laajalti, niin silloin jouduttiin tekemään se päätös, että jouduttiin sulkemaan väliaikaisesti meidän omia vähittäismyymälöitä. Nyt tässä viimeisen parin viikon aikana me ollaan päästy uudelleen avaamaan näitä vähittäismyymälöitä, tietenkin erittäin vahvojen terveys- ja turvallisuustoimenpiteiden kerran. Elikkä meidän suurin osa meidän myymälöistä Ruotsista, omista vähittäismyymälöistä, on avannut ovensa viime viikolla. Samoin Norjassa, Oslossa on avautunut meidän myymälät, ja Saksassa, Frankfurtissa. Ja me tullaan avaamaan osa meidän myymälöistä Suomesta ensi viikon aikana. Vielä tällä hetkellä niin USA:ssa kuin Australiassa toimivat Marimekko-myymälät pysyy tilapäisesti kiinni. Tanskassa Kööpenhaminassa myymälä tulee avautumaan tämän kuun loppupuolella. Sitten jos katsotaan tuonne Aasiaan, niin
Siellä tosiaan silloin alkuvuonna meidän Kiinan ja Hongkongin partnerin operoimat Marimekko-myymälät joko tilapäisesti sulki ovensa tai ainakin toimi rajoitetuin aukioloajoin, mutta ne on palannut nyt normaaliin aukioloajoihin. Tuolla Etelä-Koreassa ja Taiwanissa myymälät on ollut auki koko ajan, mutta Etelä-Koreassa rajoitetun aukioloajoin. Taimaassa myymälät on tilapäisesti suljettuna edelleen, ja myöskin Japanissa tuossa huhtikuun aikana vähitellen siellä jouduttiin valitettavasti sulkemaan tilapäisesti näitä Marimekko-myymälöitä, ja ne on myöskin edelleen suljettuina. Mutta tosiaan me koko ajan seurataan tätä tilannetta erittäin vahvasti kaikilla meidän markkina-alueilla, ja tietenkin meidän tavoitteena on pyrkiä avaamaan nämä Marimekko-myymälät heti kun se on vaan mahdollista ja luonnollisesti erittäin voimakkaiden terveys- ja turvallisuustoimenpiteiden kerran. Ja tällaisille vähittäiskaupan alan yhtiöille on hankalaa, kun myymälöitä ei ole voinut pitää auki. Ja esim. Henneset Maarits tiedotti viime viikolla, että niiden liikevaihto oli laskenut maalis- ja toukokuun alun välillä jopa 57%. Niin millä tavalla Marimekko sopeuttaa omaa kulurakennetta tällaisessa liikevaihdon laskussa? Ja onko teille toisaalta luvassa jonkinlaisia tukia tai helpotuksia esim. Vuokrien osalta? Tosiaan mä oon tosi tyytyväinen siihen, että heti kun me alettiin nähdä signaaleja tämän epidemian leviämisestä ja kehittymisestä pandemiaksi, niin me pystyttiin lähtemään erittäin voimakkaiden toimenpiteiden rakentamaan tällaista kunnianhimoista kiinteiden kustannusten säästöohjelmaa, ja tosiaan lähdettiin sitä toteuttamaan saman tien. Toki nyt pitää huomioida, että niiden tämän ohjelman vaikutukset tulee näkymään merkittävästi enemmän nyt toisella vuosineljänneksellä. Sen lisäksi mehän ollaan käyty läpi meidän kaikki investointisuunnitelmat, uudelleen tarkasteltu ne ja tehty leikkauksia siellä. Sitten on hyvä myöskin huomioida se, että silloin kun me jouduttiin valitettavasti sulkemaan väliaikaisesti näitä myymälöitä ja tämän pandemian vuoksi ja sen vuoksi sitten sopeuttamaan meidän henkilöstöä tarjolla olevan työn määrään, niin näistä lomautuksista tai väliaikaisten lomautusten vaikutukset tulee myöskin näkymään tässä toisella vuosineljänneksellä. Tämän kaiken lisäksi me tehdään erittäin aktiivisesti töitä meidän tuoteostojen, tuotevirran ja varastojen kanssa. Ja tietenkin samanaikaisesti ollaan koko ajan erittäin tiiviisti neuvoteltu vuokrien alennuksesta tai ainakin maksuaikatauluista meidän omien myymälöiden vuokranantajien kanssa. Ja tietysti joillakin markkinoilla valtioilla on erilaisia tukimuotoja yrityksille, ja luonnollisesti me ollaan myöskin selvitetty mahdollisuuksia niihin. Mä itse olen tyytyväinen siitä nopeudesta, millä me ollaan lähdetty tarttumaan tähän kulupohjaan, ja tosiaan näitä vaikutuksia nähdään sitten enemmän, merkittävästi enemmän tässä toisella vuosineljänneksellä. Muodissahan tyypillisesti sykleissä suunnitellut kevät- ja syysmallistot, niin minkälainen vaikutus tällä koronatilanteella on Marimekolle, jos kevätsesongin tavaroita ei nyt päästä myymään ja kohta syksyn mallistoja pitäisi alkaa tuoda valikoimiin? Kyllä. No mun täytyy sanoa ihan ensinnäkin, että se, että Marimekon koko design-filosofia perustuu ajattomuuteen ja siihen niin kuin pitkäikäisyyteen. Eli se toisin sanoen tarkoittaa sitä, että meidän tuotteet ei ole niin kausiluonteisia kuin tosi monilla toimijoilla. Ja mä uskon, että tämä on kyllä iso kilpailuetu meille tässä tilanteessa. Mutta tietenkin tämän ohella niin me ollaan luonnollisesti pyritty mukauttamaan meidän osto- ja tuotevirtoja vastaamaan paremmin tähän nykytilanteeseen. Ja tietenkin onneksi meidän oma verkkokauppa on palvelu meidän asiakkaita myöskin koko sen ajan, kun meidän omat vähittäismyymälät on ollut väliaikaisesti suljettuja. Mutta tietenkin tästä huolimatta, niin kuten ollaan sanottu, niin me nähdään, että koronaviruspandemialla tulee olemaan merkittävä negatiivinen vaikutus Marimekon liikevaihtoon ja kannattavuuteen nyt vuonna 2020.
Te poistitte maaliskuussa teidän 2020 ohjeistuksen ja sanoitte silloin, että nopeasti muuttuvan tilanteen takia tarkkaa arviota ei ole mahdollista antaa ja täsmennette näkymiä myöhemmin. Teillä oli kuitenkin joitain omia ennusteita ja kasvutavoitteita käyty läpi tuolla raportin lopussa eri markkina-alueille, niin voitko tiivistäen käydä läpi, että minkälaiset odotukset teillä itsellänne on tätä vuoden 2020 loppua kohti mentäessä? Joo, no ihan ensinnäkin niin on tosiaan selvää, että tämä koronaviruspandemia on tosiaan nostanut maailmantalouden epävarmuuden aivan täysin uudelle tasolle ja kuluttajan luottamus ja sitä kautta kulutuskysynnän arvioitu kehittyminen on tästä syystä heikentynyt merkittävästi kaikilla Marimekonkin markkina-alueilla. Ja sitten sillä, että kuinka pitkään tämä pandemia tulee kestämään ja miten eri maat hoitaa tätä kriisiä, niin sillä tulee olemaan vaikutusta siihen, miten talous tulee eri maissa toipumaan. Ja tällä hetkellähän tosiaan ei ole selkeää näkymää tähän eri markkinoiden toipumiseen ja kehitykseen. No jos mä vähän palastelen tälleen näitä eri näkymiin liittyviä asioita, että nyt on useampia tässä koronaviruspandemiatilanteessa, niin tietenkin Suomessa, joka on se meidän tärkeä kotimarkkina, joka perinteisesti on edustanut aina noin puolta meidän liikevaihdosta, niin siellä meidän näkymiin vaikuttaa tietenkin olennaisesti se, että kuinka nopeasti ja milloin me voidaan avata uudelleen meidän omat vähittäismyymälät turvallisesti. Ja sitten sen jälkeen, kun on auki, niin kuinka nopeasti asiakasvirrat palaa ja miten ne lähtee kehittymään. Ja tosiaan, niin kuin tuossa äsken mainitsinkin, niin me tullaan ensimmäiset myymälät, omat myymälät kotimaassa avaamaan nyt ensi viikon aikana. Tietenkin tarkkoja terveyteen ja turvallisuuteen liittyviä varotoimia noudattaen. Sitten kotimaassa myöskin nyt vuonna 2020 tulee positiivisesti vaikuttamaan tällaiset kertaluontoiset tukkutoimitukset, joiden taso tulee olemaan merkittävästi suurempi kuin edellisvuonna, ja nämä tulee painottumaan vahvasti tuonne toiselle vuosipuoliskolle. Ja tosiaan sen takia, koska Suomi on meille tosi tärkeä kotimarkkina ja edustaa perinteisesti noin puolta meidän liikevaihdosta, niin sen takia näillä molemmilla tekijöillä on vaikutusta myös koko meidän yhtiön 2020 liikevaihtoon ja kannattavuuteen. Ja sitten jos katsotaan vielä lisää näitä vaikuttamia, niin koko vuoden 2020 näkymiin luonnollisesti vaikuttaa olennaisesti myös muualla kuin Suomessa sijaitsevien Marimekko-myymälöiden väliaikaisen sulkemisen kesto ja milloin saadaan niitä auki ja sitten se, että miten tosiaan nämä asiakasvirrat palautuu sitten kullakin markkina-alueella näihin myymälöihin. Ja tietenkin myös se, että miten meidän partnerit ja tukkumyyntiasiakkaat toipuu tästä kriisistä, niin toki sillä on vaikutusta meidän koko vuoden näkymien osalta siltä osin, koska se vaikuttaa paitsi heidän talven ja erityisesti talven 22 ja erityisesti kevään 21 tilauksiinsa, mutta myös heidän täydennystilauksiin, eli sitä varten meille kanssa tärkeä asia. Ja tosiaan meillä on edelleen tavoitteena avata vuonna 2020 noin 10 Marimekko-myymälää ja Shopin Shoppia, ja näiden uusien avausten pääpaino tulee olemaan jälleenmyyjivetoisissa Marimekko-myymälöissä. Sitten tosiaan me ollaan jo aikaisemminkin kerrottu, että viime vuonna meidän tietoon tuli tällaisia harmaa vientitapauksia, ja me ollaan niiden osalta ryhdytty toimenpiteisiin, ja näillä kontrollointitoimenpiteillä tulee olemaan tänä vuonna selvästi heikentävä vaikutus meidän myyntiin ja tulokseen. Ja samoin me ollaan kerrottu, että me odotetaan, että meidän lisenssituotot tulee olemaan merkittävästi alemmalla tasolla kuin edellisenä vuonna. Ja sitten tietenkin on hyvä mainita tästä kunnianhimoisesta säästöohjelmasta, joka saatiin tosi nopeasti rakennettua tuossa alkuvuonna, kun nähtiin pandemian lähtevän kehittymään, niin tämän vaikutukset tulee voimistumaan merkittävästi tuossa toisella vuosineljänneksellä, ja samoin näiden määräaikaisten lomautusten tulokset näkyy nekin silloin toisella vuosineljänneksellä.
Ja toisaalta me ollaan myöskin arvioitu, että meidän logistiikkakustannukset kasvaa toisella neljänneksellä nyt, kun meidän myynti selvästi painottuu tässä poikkeustilanteessa tavallista vahvemmin tuonne verkkokaupan puolelle. Ja tosiaan niin me ollaan kerrottu jo aikaisemmin ja tullaan sitten täsmentämään ohjeistusta vuodelle 2020, kun tämän koronaviruspandemian vaikutuksia liiketoimintaan voidaan arvioida luotettavammin. Et sen vielä tässä niin kun sanoisin loppuun, että samalla kun me tässä erittäin niin kun nopeasti elävässä tilanteessa koko ajan ratkaistaan uusia asioita ja uusia tilanteita, niin samanaikaisesti me kyllä marimekkolaiset keskitytään vahvasti myöskin sen meidän tulevaisuuden rakentamiseen, ja me uskotaan, että edelleen pitkällä aikavälillä se näyttää valosalta, ja se meidän viime vuosien aikana rakentama vahva kilpailukyky niin kuin kansainvälisessä meidän alan kontekstissa yhdistettynä meidän vahvaan taseeseen ja vakavaraisuuteen, niin antaa meille vahvan selkänojan kohdata tämä kriisi. Ja tullaan varmasti selviämään tästä vahvana. Kiitos Tiina haastattelusta ja tsemppiä tähän erikoiseen vuoteen. Kiitos paljon.